Lava lähestyvät Forssan kulmasta Krister sekä Kuopiosta sinisestä kulmasta Kömmi. Nyt haetaan historian ensimmäiseen Jari Suomen avoimen freestyle-rapin mestaruuskilpailun finaaliin Adele Parja. Tässä vaiheessa täytyy sanoa, että paikallahan on välierissä 4 Järvi-Suomen edustajaa, koska Kuopio lasketaan geopoliittisesti Suomessa ja maantieteellisesti Järvi-Suomeen. Järvi-Suomen ulkopuolelta avoilta titteliä on tullut hakemaan Krister. Kuopio, Forssa! Terve kaikille! Mukava tavalla. Mulla on Are 50 senttinen. Ehkä Forssa on vähän kauempana, annetaan Kristerin arkoa. Ydinkeskustasta. Kömmi aloittaa. Arvona voitto. Kömmi aloittaa. Forssan koripojat. Forssan alku. Nyt lähtee. Toinen välierä. Let's go! Meikä joutuu aloittaa, äijä keskii, että rappoja on valmiina sanastaa. Joo, ja painan soja kukoon, vaan opiko vaikka luulet voitava, mut ei suu oman kuliho. Vastu sanasi kuulasi, vastas on tämmönen joku porsalani kutsari. Äijä poistu rappoja vaan mittareita, mistä mikä kuljettu silpailu. Sä tykkäät paljon näköjään siivittujalta. Joo, mut enää tiiä kumminkin vaan ruina. Ja teit joka kuulet semmoista epäselvää. Että äijä kulkee aina ainoastaan kömmin peräskin. Joulussa siihen riitti aike liian tarttu. Hetko selvätä tämmönen vitu kökäri tarttu. Sitten otetaan happitauko. Joo en mä tiedä koska tää se oma tattiauko. Tuolla restossa mä näin se. Vaan se yritti tehdä sitä salaa. Mut Kristeriä ei kun joulani palaa. Tai jos se palaa, niin siinä on pelkästään heitä. Kun et sä tottu jokamisen voi jäädystä meikään. Vaikka yritys niin onkin sinne kova. Ei saa mikään pyhitys, vaan joku olla onnut soka. Alright, sinä ei voi vetää Krister, ole hyvä. Mä tervasin, kun ei tarvinnut edes laskee kahteen. Kato mun tappajan katse. Mä oon pulsari, vittu. Sä jätkä hakenut vaatteensa roskissa, nyt sä tuut tippuu. Se on vaan niin vittu varma, kun freestylis on yhtä lyhyt kuin vasta syntyneen lapsen millun karvat. Tuskin jää mitään talle, katsotaan vaan märkä sen kutsi just alle. Joten kukaan ei suo tän suosi, sun pää on yhtä tyhjä kuin tämä tuoppi. Ja tippu yhtä nopeesti alas, Krister Forsson on paras, ja sä oot ryhän valas. Sun murhaa tänään totta, katsotaan sitä, se on pulla torsa. Mitä järkeä saa suran tärkeä MC? Suksit siis suolen tai muolen. Joten me tekee työkkeri hakemuksen. Tapa itse teet yleisölle suuren palveluksen. Toinen kierros. Ja äijälle koittaa kuolema. Itseessä kusi kohosuu, kun toi märkä lähtö on sun kuolema. Eli se on vaikka oli aloitteli ja mainitaan, että köyhitään palottelee. Niin se ei oo siks mikään läppä, kun ei tuu näppää nappaakaan homma äijällä. Vai onko teillä tämmönen peite suoraan sinneet päivittää? Ha! Eli se ei kentää nyt vaan, että katso kun se miettii valmista. Koitko äijälle vittu kalliset? Oot nyt vaaralle altis. Niin kuin joku altis, mut silti koirat ei pidä nyt valmis. Ettei tule mitään väkivalta tappeluun. Joku köyhi tekemään on äijän suoraan sit vaan hakkeluun. Joo, kiitos. Se on
kohta. Mä oon Christer Forston, suomeksi sanottuna hirveen korsto. Sä sanoit altis kahdesti, onks sä valmis? Se on kohta, mä olen räjähdys altis. Kun meikä freestyliin pistää vaan, sä voitat niin varmaan. Ai päihdeongelma, tää käy 7-vuotiaasta asiaan kritikalla. Mä murhaan varmasta, kun suvun musta lammas. Sun äiti kuusun asioista paheksuvan sävy. Mitä ero meillä on? Mä oon tohtori, mut sulle ei oo yhtään äly. Joten kyl mä tän kertaan, tää on sun eka kerta, mä oon lavalla 50 kertaa. Eli tää horo lähtee siitä, mä servaan sun pelkästään mun läsnäolo riittää. Joten siis vitu väkis, sä mut hävii. Noi sun murhat vitu tärkeet räpit, ne lähti käsistä. Vitu on itse, laada ratti, mä vedän tätä pataa, jo se on vitu niin varma nappi. Kyllä tanssilaiset täytyy sanoa väkivalta tanssilaiset ja itseäruvaloissa meidän Suomessa ruotaan Kristian jatkoa. Kotsi korottajan saa torsa-aavu kukin. Koko puolella torsa-aavu. Kumpas jatko. Kristian.